Hei vaan taas kaikille ihmisille ja ystäville siellä ruudun toisella puolella. Jatketaan taas Resident Evil 4. Meinasin heittää tähän väliin vähän Silent Hillia, mutta päätin, että tää resi on nyt kyllä semmosella putkella tällä hetkellä, että enää mitään syytä, miksi ei jatketa tätä vielä. On sen verran hyvä vastaanotto teillä kyllä tullut tähän, että mielelläni teen tätä vähän enemmän. Mä en olisi oikeesti oottanut, että tästä olisi tullut näin hyvää lähinnä. Mä oletin, että siellä joku olisi alkanut itkemään. Tuossa pelissä on ihan paskat grafiikat, miksi sä vittit pelata tätä? Pelaa kodia. No niitä kyllä on, ketkä haluaa kodia, mutta... Ei puhuta nyt niistä. Ei pidä sekoittaa sellaisia pelejä tällaiseen peliin. Mites teillä kuitenkin menee? Syksy on saapunut Suomeen aika aggressiivisesti. Täällä Heinolassa ei olekaan muuta kuin pirun märkää, pirun kylmä, pirun pimeitä ja kaikkialla. Tiet on kaiken maailman paskan ja lehtien peitossa, että... Tulee vallan syysmasennus. Ja ihan vaan siitä, että kaikkialla on niin rumaa ja on kylmä. Usein puhutaan syysmasennuksesta, että se tulee jostakin ihan muista syistä, mutta... Paskan marjat sanon minä. Mulla riittää ihan tuomaan masennuksi se, että on paska sää. Ei siinä sen enempää. Just a while ago I was informed by Lord Sadler that our men had shut down a United States military helicopter. Hoo yeah! 10 pistettä. There shouldn't be any more outside interference for a while now. Unless the United States government determines who the traitor is, they can only initiate a very small covert operations. We must use this time to our advantage and recapture the girl. The two Americans can only get out of our territory by using one of two routes, which this is where we will stop them. We shall make use of our forces to the greatest degree. We will deploy a large number of Ganados in one of the routes to ensure that they do not slip by us. For the other route, we shall leave the task to El Gigante. Whichever route they take, the agent will never leave here alive, not with the girl at least. Se on hauska, että kumpaa tahansa reittiin me mennään, ne tyypit pyrkii tappamaan Ashleyin, se sieltä yrittäis napata sen. Welcome. Terve. Got a selection of good things on sale, stranger. Se on hienoa se. No niin. Ei mulla mitään mitä myydä, mä haluan nostaa kyllä. Is that all? Joo, first aid sprayta ihan rehellisesti vaan, koska me aiotaan mennä sitä jättiläisreittiä. Se voi mennä hyvinkin vaikeaks ton Ashleyn takia, koska toi... Se gigantti, josta ihmeen syystä osaa kävellä, niin saakelin nopeasti, ja toi Ashley osaa... yhtään väistää. Niin meidän pitää... olla hyvin varuillaan siinä. Se syy, miksi me myöskin mennään täältä, on se, että täältä pääsee nopeammin läpi. Meidän ei välttämättä pidä tappaa sitä jättiläistä. Sitä saisi kyllä rahaa, mutta se ei haluta tuolata panoksia siihen. Se on vaan, että tässä kohtaa on hyvin helppo niinku oikein pahemman kerran kustaa tää homma. Ja mä en itse asiassa, mä kerran jo yritin tätä, mutta kuvaus se meni vituille ja muuta, niin mä onnistuin siinäkin kuolemaan ihan silkasta epätarkkuudesta. Katsotaan, jos mä nyt saisin tää tehtyä. Noi ketjut pitää ampua äkkiä pois. Tai ihan hyvä ampua ne tällä etukäteen, että me päästään jatkaa suoraan, koska tää Toni Halme, tai ainakin sen kaltainen kaveri, putoo heti meidän taakse. Ashley, tule! Älä jää alle! Hyvä. No niin. Toi kivi hetken aikaa nimittäin hidastaa sitä. Sillä aikaa myö. Mennään tänne. Ja ammutaan nopsaa tota ämpäriä, jotta me saadaan sieltä tämmönen. Sitten ootas nytten, Joo, lopin matalaks. Oi hittolainen, mun noihin pudottaisin kiven sen niska. Just nyt nimittäin muistin yhden pikkujutun. Tulta tarvii sellaisen avaimen, just ton mörön takaa. Tuu tänne. No niin, hyvä. Minut sä haluut, et Ashleyä. Sinä pidät miehistä, minä olen mies. Okei, joo, panna tänne ihan kaikki, mitä irti lähtee, mikä ei oo maahan pultattu on mun. Tänään homma sitten, mut mä ne vien. Äläs yhtään huido! Hei, mitäs? Oho, jätkähän taipuu. Kumminkin. Se jätkä Fantastic Fourista, en mä muista sen nimi. Herra ihme, oliks se sen nimi vai...
Mr. Fantastic tai jotain. No niin, Old Key. Mm. I like old stuff. Joo, ei tässä mitään, ei mitään hätää. Joo, Ashley. Joo, tuu mua mukaan, hyvä. No niin, se tässä mukavasti venaa, kun me avataan tää lukkoni. Se on noin helppo. Sitä ei tarvii edes tappaa, ja siinä tuhlaa ihan turhaavaa panoksia. Mä heitin sen yhden granaatin vaan siksi, että se vähän hidastuisi, ettei se sen täytyy Ashleyin luo karka. Koska se on huono juttu, sitä te ette halua. Ashley kuolee melkein heti, jos toi saa sit kiinni. Ennen kuin me puhutaan tuolle Mr. Merchant, niin tutkitaan sitä ympäristöä. Täällä on jonkin verran coolia shittiä, jos mä oikein muistan. Ehkä täällä sisällä! Älä yh! Joo, hyvä safe machine. Noniin. Village's last defense, oh crap. I clearly underestimated the American agent's capability. He's still alive. Aika nopeasti kirjoitti tän. I thought that we could wait until the egg hatched, but at this rate he could destroy the whole village before it does. We must take care of this nuisance. We shall change our priorities. For the time being, we will cease our hunt for Louis and ambush the two Americans. There is a building used to enlighten betrayers just beyond the point where you get off the lift. It's a perfect place for ambushing them. If all else fails, they still would need to face me in order to get past the last gate that leads out of the village. For only before my sight will the gate open. Mmm, mitähän tämä tarkoittaa? En yhtään tiedä. Kiväärin panoksia. Kivääriäkään meillä kyllä vielä oo. Ei ole. Mutta se eipä taas. Mä en halua mennä noita giganttijuttuja ollenkaan uudesta. Saada vähän limukkaa itselleni. Purkku hieman käheä, kipeä ja lismanen jostain syystä. Johtuen justensa tästä syksystä. Mitään hyvää syksyssä ei oo. On ruma, on kylmä, on märkä ja kurkku tulee kipeks. Joku on viiltänyt mun maahan, au. Welcome. Got a selection of good things on sale, stranger. Elegant mask. Meillä on nyt green ja purple. Me tarvitaan vielä... Mikähän se oli? Red vai... Blue? En muista. Me saadaan toinen cat's eye vähän ajan päästä. What are you buying? Eikä me mitään kyllä tuunatakaan. Turha jätkä. Eiku hetkinen. On yksi juttu, mitä mä haluun sulta. What are you buying? Is that tämä. All? Tämän me tarvitaan. Mä alkaa inventaari olla täynnä. Mä en vielä sillä kiväärillä mitään tee, niin mä en sitä vielä oo ostanut. Mä kyllä ostan sen sitten, kun sitä tarvitaan. Believe me. Mut se ei ole just nyt. Me ei just nyt sitä tarvita. Pitää yhdistää tää tukki vielä tähän temppiin. Näin. Koska nytten tää on stabiilimpi, me voidaan tähätä ylemmäs ja... Tätä voi käyttää käsittääkseni jossain glitchissä, kun tää ase on tämmönen, mutta mä sitä tietenkään en tee. Mä myöskään en oo koskaan saanut sitä toimimaan. Tässä on portti, mistä päästään pois, mutta niinku siinä lapussa lukikin, niin vain sen katseen edessä se ovi aukeaa. Elikkä meidän pitää mennä vähän konsultoimaan sitä. Hirveä lagi. No niin, joo, toi monen pieni leikkaus tohon nimittäin. Tuli joku ihme lagiongelma, mutta mä sain sen selvitettyä. Elikkäs, joo, me ollaan nyt tässä hissikohdassa. Tässä kohtaa temppi on kyllä loistava pyssy, koska... Niin kuin mä sanoin aikaisemmin, niin temppiä voi käyttää just sellaiseen, että ei välttämättä suoraan tappamiseen. Että sä niinku ammut tyypin kuolijaksi, vaan siihen, että joku ammutaan tempillä porukkaa naamoihin, että päästään potkimaan niitä. Tai sitten pudotella niitä. Ja niinku, sehän on aika selkeetä, nää jutut menee korkealla. Ja jos viholliset on näillä, ne voi pudottaa alas. Siksi temppi on tässä kohtaa todella hyvä. Niinku, noin. Putos. Ei ongelma enää. No problem. Sä katkaa Ashleyä, kun mä ammun noita. Yes!
Heal ye! Oops, ohi. Matrix. Heal ye! Oh, ne! Miksi mä aloin pitää tommosia ääniä, herra jumala? Heal ye! Yeah! Yeah! Okei, joo, se on. Se oli tarpeeksi. Miksi mä muistin, että tää kohta olisi ollut paljon vaikeampi? Itse asiassa se ei oo. Piru helppo. Helpoin kohta koko pelissä. The easiest part. Ashley, varo. No niin, hyvä. Osaa sen tää sen verran vielä. Se on hyvä tota niin... japanilaisessa versiossa, Resident Evilissä, niin Ashleyn nämä... miten nyt sanois? Etupuskuri on paljon tuunatumpi. Tiedätte varmaan kyllä mitä meinaa. Se on jännä, että aina kun on joku jostakin asiasta japanilainen versio, niin se on aina hirmu fucked up tai älyttömän perversi. En sillä, että valittaisin välttämättä, mutta okei, nyt menee härksy. Otetaan vaan täältä tämä granaatti ja vähän ammo! Mä tarvisin herbi kyllä. Kiinnostaisi ihan pirusti saada herbi. Näihin ei katsi koskee. En niin itse voi koskea, koska Leon on vaan, että jos mä kosken näihin, niin tää ei enää toimi ja se on huono juttu. Mutta täältä me saadaan se toinen kätsai siihen meidän oluttuoppi. Hei! Mitäs täällä tapahtuu? Pysy siellä. Sun kaverilla on sun dyny, me kattoo. Noniin. Niin siinä käy kun leikki. Okei, haulikonpanoksia. Onneksi tuli kerätty jo kaikki se temppishitti. Mitä yhtään selität siinä? En ymmärrä yhtään mitään. Puhu englantia! Ainoa hyväksyttävä kieli! This blood still fresh. Was there some kind of ritual here? Ei yhtään näytä, että olisi ollut yhtään mitä. Mutta täällä meillä on leijuva keltainen kissan silmä. Mikä ihmeen ilmettä, kattokaa. Joo. Voisin samalla yhdistää itse asiassa noi... nämä. Taas kombine. Tähän tosiaan pitäisi yksi vielä tulla. Kyllä, joo, punainen, se tulee tohon. Mut mistä se tulee, mä en muista. En sitten yhtään. Voisihan se tolleenkin myydä, mutta mä haluaisin siellä kyllä sen punaisen kissan silmän myös. That never gets old. Paitsi että jos pelaatte tämän pelin läpi ja sitten pelaatte Separate Ways pelimuodon läpi, niin jossa pelataan Adal. Niin. Joo. Siitä saa gangsteripuvun ja sitten semmosen ritaripuvun Ashleylle. Silloin kun Ashley hyppää tikkaista alas ja Leon ottaa kiinni, niin näyttää Leonia kyllä sattuvan vähän selkä. Koska silloin se painava ritaripuvu. Onks sulla oikeesti mitään hyvää mulle? Welcome. Nyt jos jotain hyvää. What are you selling? Anna mulle jotain hyvää. Mä annan sulle jotain ja anna sä mulle. Thank you. Näistä saa niinku 15 tonnia nytte per. Mutta mä tiedän, että näistä saa paljon enemmänkin. What are you buying? Kun niitä vaan saa tappii yhdisteltyä ne jutut niistä. Mutta nyt on paras ottaa vähän firepoveria tää. Koska nyt meillä tulee se gay-ass-bossitappelu, mistä mä oon puhunut jo kauan. Mä en odota selviäväni tästä niinku kuolematta. Mut ainahan sitä voi yrittää. Ai ai ai. Onneksi tää Ashley ei oo mukana siinä tappelussa, se on se niinku hyvä juttu.
voi vielä hillata itseäni millään, koska ei oo. Jos mä käytän First Aid Spray, niin se on ihan tuhlausta, koska First Aid Spray parantaa tappi. Meinasin tässä vähän ajan päästä tehdä taas Cry of Fear Custom-kampainista videon. Mä oon nyt vaan tiedä, että pitäisikö mun tehdä tää versio sille, että mä puhun ihan vaan suoraan suomea. Koska se syy, miksi mä oon tehnyt niitä englanniksi, on se, että niinku muut Cry of Fear-fanit niinku sieltä foorumeilta, ne ketkä ei puhu suomea, pystyis myös katsomaan niitä. Mutta kai mä voisin ihan teidän vuoksi tehdä sen seuraavan videon suomeksi. You better stay outside. Ashley, go hide. Yeah. Run away. No niin, first person mode. Kauhua. Oh, shit.